Terve vaan kaikille. Mä oon siis Mikko Huovila, mä oon STM:stä ja meillä on tämmönen järjestely, että meillä on jokaisella näillä viidellä kärkihankkeelle sovittu tämmöiset digikummit, jotka koitetaan olla niin kuin tukemassa näiden kärkihankkeiden tekemistä niin kuin näiden sähköisten palvelujen näkökulmasta. Ja multa pyydettiin tämmöinen tietoisku, johon tulikin nyt ehkä yllättävästi enemmän aikaa, mitä oli alun perin ajateltu, mutta eiköhän tämä saada menemään. Perusajatus, tämän tyyppinen, kun ajatellaan tämmöisiä isoja niin kuin juttuja, mitä nyt koko ajan tapahtuu ja ennen kaikkea nyt tässä niin kuin meidän niin kuin toimialalla, niin voidaan varmaan nähdä, että sotestahan puhutaan joka päivä isosti, mutta se on varmasti aika pitkälti tämmöinen niin kuin organisoitumisen niin kuin uusi tapa. Et hallinnollisesti niin kuin rakennamme maakunnat ja tulee valinnanvapaudet ja uudet yhtiöt ja setelit ja mitä kaikkea siihen kokonaisuuteen kuuluu. Sitten meillä on näitä kärkihankkeita, joissa tänään nyt ollaan niin kuin täällä Lapen tiimoilta täällä, niin niiden se varmaan yksinkertaisesti se idea on se, että mietitään sitä, että mitä ne tulevaisuuden toimintamallit on. Ja sitten kolmas, mistä puhutaan paljon, ja nyt erityisesti tässä hallitusohjelmassa on hyvin paljon mainintoja niin digitalisaatiosta. Ja jotta tämmöinen niin kuin uusi digitaalinen tapa voi tapahtua, niin me tarvitaan jonkunlaista ICT:tä siellä niin kuin mahdollistamana tapana tehdä asioita. Ja nämä kaikki kolme juttua niin kuin väistämättä niin kuin liittyvät nyt toisiinsa. Et sote tuo meille niin kuin uudenlaisia rakenteita, osa palveluista menee maakuntiin, osa jää edelleen kuntiin, siihen tulee paljon uusia niin kuin rajapintoja ja haasteita, josko niitä toki on ollut nytkin. Ja kärkihankkeessa toivottavasti saadaan juurrutettua uudenlaisia niin kuin käytäntöjä ja varmaan tänä päivänä aika harva asia on sellainen, jossa ei olisi jotain niin kuin ulottuvuutta niin kuin tänne ICT-puolelle. Ja mä näen, että oikeastaan tuo ICT on niin kuin semmoinen palikka, joka on ihan keskeinen sille, että niin kuin erilaiset uudet toimintamallit sitten oikeasti juurtuu. Ja mä katson tässä nyt pikkusen silleen yleisemmällä tasolla siitä, että miten näiden sähköisten palvelujen kehittämiseen voisi olla hyvä suhtautua. Sitten muutamia esimerkkejä semmoisista kysymyksistä, mitä on niin kuin tullut. Ja sitten muutama sana, kun valtionapupäätöksissä on tiettyjä kirjauksia liittyen näihin asioihin, niin mitä se voisi tarkoittaa. Ja sitten ihan lopuksi pikkusen ensi syksyn meidän suunnitelmista. Jos me puhutaan tämmöistä käsitteestä kuin digitalisaatio, niin sehän on varmaan jotain enemmän kuin pelkästään niin kuin tietotekniikka tai jotkut tietojärjestelmät tai jotain semmoista. Että sitä varmaan niin kuin voidaan tarkoittaa, että se on jotain niin kuin toimintatapojen niin kuin uudelleen ajattelemista ja ne sähköiset työvälineet, palvelut niin kuin auttaa siinä. Et digitalisaatio musta on vähän huono sana puhua siitä, että se olisi joku vaan niin kuin yhden tietojärjestelmän niin kuin käyttöönotto tai muuta. Että siinä ehkä haetaan jotain, että se toiminta aidosti muuttuu. Ja tämmöiset parhaat sähköiset palvelut, mitä voidaan niin kuin ajatella, että on onnistunut, niin ne kyllä varmasti niin kuin vastaa johonkin aitoon niin kuin tarpeeseen ja helpottaa niin kansalaisten kuin sitten ehkä ammattilaistenkin elämää. Ja ehkä pari esimerkkiä on tämä, että joku vielä ehkä muistaa, kun veroilmoituksia tehtiin silleen, että liitettiin kaikki kuitit ja liput ja laput ja näin. Ja nythän se tulee vaan näppärästi sinne kotiin se ehdotus ja käyt paria ruksia muuttamassa ja jotain vähennyksiä hakemassa. Ja niin se vaan menee niin kuin näppärästi. Ja toinen varmaan on nyt sitten niin kuin lääkkeiden toimitusprosessi, että lääkäri kirjoittaa sähköisen lääkemääräyksen ja se on samalla sekunnilla apteekilta sieltä käytettävissä ja pystyt seuraamaan sitä, että paljon sulla on vaikka reseptillä jäljellä niin kuin lääkettä. Näen kaksi tämmöistä niin kuin isoa esimerkkiä, mitkä kuitenkin kuvastaa hyvin sitä, että siinä aidosti on niin kuin muutettu vähän niin kuin toimintatapoja uudenlaiseksi. Eli kun tehdään toimintatapojen uudistamista, mitä nyt Lapekin ensisijaisesti yrittää olla, niin siinä yhteydessä on myös niin kuin syytä katsoa myös asiaa niin päin, että mitäs nämä sähköiset palvelut voisivat mahdollistaa meidän tehdä jotain asiaa ihan uudella tavalla verrattuna siihen, miten niin kuin olemme tähän asti toimineet. Mahdollisuuksia on varmaan aika paljon.
No, mitä sitten pitäisi niin kuin huomioida, kun lähdetään niitä tekemään? Ja viitaten tuohon niin kuin äskeiseen, ne on se ICT-ratkaisut ja tietojärjestelmät on toki yksi asia, mutta jos pelkästään sieltä lähdetään liikkeelle, niin se todennäköisesti ei tule kauhean hyvin onnistumaan se asia. Vaan pitäisi pystyä niin kuin katsoa sitä, että miten me aidosti voisimme miettiä tämän toiminnan jollain uudella tavalla. Muuttuuko meidän palvelut, muuttuuko siellä niin kuin käytännön prosesseissa joku. Ja sitten toinen näkökulma on ihan yhtä tärkeä, on niin kuin miettiä sitä, että mitä tietoa siellä niin kuin matkan varrella kulkee. Tietojärjestelmähän on järjestelmä, joka käsittelee jotain tietoa. Eli pitkältihän on kysymys siitä, että tämmöinen toimintamallien kehittäminen on jonkunlaista prosessien uudelleen suunnittelua. Ja siinä yhteydessä pitäisi pystyä tunnistamaan sitten sitä, että mitä tietoja siellä prosessissa käsitellään ja mitä tietojärjestelmiä siellä mahdollisesti olisi mukana. Ja sitten jos vähän LAPE-hanketta katsotaan, niin tämä voi ehkä vähän niin kuin katsoa kahdesta näkökulmasta tätä digitalisaatiota, sähköisiä palveluja. Et meillä on tämmöinen niin kuin valtakunnallinen sähköisten palvelun projekti, jossa me koitamme edistää nyt näitä sähköisiä kuvioita niin kuin LAPEn tiimoilla jonkunlaisella niin kuin kansallisella etenemisellä. Ja sitten toisaalta teillä on näitä alueellisia kehittämishankkeita, joissa aika isossa osassa oli jotain niin kuin viittauksia sähköisiin palveluihin, tietojärjestelmiin ja niin edelleen. Ja jos tästä valtakunnallisesti nyt ensin vähän sanoo, niin me ollaan nyt keväällä teetetty semmoinen sähköisten palvelujen nykytilaselvitys, joka lähetettiin kaikkiin kuntiin ja kaikille sosiaali- ja terveysjärjestöille ja kaikille nuorisojärjestöille ja vähän kyseltiin, että minkälaisia sähköisiä palveluja teillä on ja paljon niillä on käyttäjiä ja mitä kehitysnäkymiä ja muita on. Ja me ei vielä sitä julkaistu sitä tulosta, tehdään jonkunlainen niin kuin tämmöinen PowerPoint-yhteenveto, saatiin joku 150 vastausta, että ihan nyt kohtuullisen hyvin. Mutta että meillä ei oikein tällä hetkellä ole ollut semmoista niin kuin näkymää siihen, että mikä tämä kokonaisuus on. Et siellä tietysti näkyy se, että yksittäisen kunnan näkökulma on vähän erilainen kuin vaikkapa jonkun ison järjestön näkökulma. Mutta tämä toivottavasti niin kuin auttaisi siinä, että pystytään niin kuin näkemään esimerkiksi sen tyyppistä, että katsos vaan, että jossain on kehitetty jo jotain, että kannattaako meidän tehdä itse tätä samaa, vaan voisimmeko hyödyntää esimerkiksi jonkun valtakunnallisen toimijan tekemään juttua meidänkin alueella. Sitten toinen näkökulma on se, että LAPE-hanke kestää aikansa, mutta nämä asiathan jää niin kuin kuitenkin elämään ja meidän pitäisi jonkunlaista semmoista tulevaisuuden niin kuin tavoitetilaa pystyä määrittelemään. Ja tarkoitus olisi vähän niin kuin sitä katsoa, että mikä se olisi se tämmöinen tavoitearkkitehtuuri. Ja kun puhun arkkitehtuurista, mä aina tarkoitan sillä sitä, että se pitää nämä kaikki näkökulmat, toiminnan ja tiedon ja tietojärjestelmät mukanaan. Eli esimerkiksi nyt tässä tilanteessa, kun osa palveluista menee maakuntiin ja osa jää kuntiin, niin siellähän tulee aika paljon tämmöisiä niin kuin sähköiseen tiedonvaihtoon liittyviä kysymyksiä. Sitten yksi edistettävä asia meillä on ollut, THL tekee näitä erilaisia niin kuin lomakkeita esimerkiksi neuvola- ja kouluterveydenhuoltoon, ja ne käyttäjämääräthän on siellä niin kuin hurjan isoja, että kun on 60 000 aina ikäluokka ja tehdään vaikkapa näitä kouluterveydenhuollon niin kuin kyselyjä, niin ne massat on aika suuria. Neuvolakäyntejä on 2 miljoonaa vuodessa ja siellä on kaiken maailman esitietolomakkeita tehty nyt sitten eri tavoin alueilla. Ja nyt sitten tämmöistä niin kuin viritetty, että ne mallilomakkeet, mitä THL tekee, niin nehän kannattaisi viedä sähköiseksi ja pystyy hyödyntää sitten samanlaista pohjaa sitten koko maassa. Ja tämä ODA tarkoittaa tämmöistä omahoito- ja digitaaliset arvopalvelut-hanketta, jota Espoo vetää ja jonka joukossa on niin kuin iso joukko isoimpia kuntia. Ja se on myös yksi kärkihanke rahoitusta saava niin kuin hanke. Ja nyt semmoinen ajatus on, että tähän ODA-kokonaisuuteen vietäisiin nämä, niin kuin nämä THL-lomakkeet. Sen ODAn idea on se, että sitten jatkossa se levitettäisiin koko maan käyttöön se palvelu, mutta sitä tällä hetkellä vetää nämä isot kaupungit.
Sitten yksi tämmöinen iso asia, mikä Lapen hankesuunnitelmassakin on ollut, tämän nimi on vähän matkan varrella vaihdellut, onko se ollut välillä yksi lapsi, yksi suunnitelma, yksi lapsi, yhteinen suunnitelma vai yhteinen lapsi, yhteinen suunnitelma, mutta ajatus on kuitenkin ollut se perusidea, että miten moniammatillisessa yhteistyössä voitaisiin tehdä yhteistä palvelusuunnittelua ja minkälainen niin kuin sähköinen ratkaisu siihen pitäisi tehdä. Tämä on sellainen asia, joka tuntuu olevan aika kipupiste niin kuin ympäri maata. Nämä VM:n tämmöiset kuntakokeiluthan päättyivät tässä jokin aika sitten, missä oli joukko kuntia. Ja nyt niiden kokemusten pohjalta aika pitkälti niin koitetaan miettiä tähän vähän niin kuin pysyvämpää ratkaisua. Siihen on asetettu työryhmä, joka nyt elokuun loppuun mennessä antaa niin kuin esityksen, että miten tässä jutussa voitaisiin päästä sitten niin kuin pysyvämpään ratkaisuun. Mutta se on aika hyvä esimerkki tästä, mitä mä äsken sanoin näistä eri näkökulmista, että siinä on kysymys kuitenkin, joo, siinä on kysymys varmaan jonkunlaista tietojärjestelmäratkaisusta, sitten siinä on varmaan kysymys siitä, että mitä tietoa tämmöiseen yhteiseen suunnitelmaan voitaisiin laittaa, kun huomioidaan, että on aika erilaisia niin kuin asiakkaita ja heidän tilanteet on erilaisia ja kuka saa nähdä niitä tietoja ja niin edelleen. Mutta sitten ennen kaikkea sehän on pitkälti tämmöinen toimintamallia ja toimintakulttuurien juttu. Et kun on käyty nyt läpi esimerkiksi niitä VM:n kuntakokeilujuttuja, niin kyllä se kaikkein suurin kysymys siinäkin on ollut ihan selkeästi se, että osaavatko eri ja haluavatko ja mikä se toimintakulttuuri on, niin eri ammattiryhmien kesken ja minkälainen se ympäristö on ja niin edelleen. Eli tämä on varmaan semmoinen, mikä ei pelkällä kyllä tekniikalla tule ratkeamaan, vaan menee aika syvälle niin kuin semmoiseen, niin kuin, myös semmoiseen ihan ammattieettisiin kysymyksiin. Sitten näistä alueellisista valtionavustushankkeista, niin silloin kun niitä hankkeita tuli läpi, niin me luettiin niitä läpi ja koitettiin katsoa siitä sähköisten palvelujen näkökulmasta niitä. Ja siellä on aika monissakin aika hyviä semmoisia, että miten sähköisten palvelujen kytkentä vietäisiin osaksi toiminnan kehittämistä. On tämmöisiä, että on jossain kehitetty hyviä toimintamalleja, joita haluttaisiin ottaa käyttöön. Ehkä ehdotettu uusia sähköisiä toimintamalleja. Mutta että näissä kaikissahan niin kuin on paljon sitä, että todennäköisesti aika paljon niin kuin opittavaa naapureilta. Ja siihen haluttaisiin tietysti niin kuin kannustaa. Ja tässä ihan olennainen kysymyshän on, mistä tässä äskeisessäkin näissä haastatteluissa oli, että mikä se yhteistyö on siihen alueelliseen sote- ja maakuntavalmisteluun. Eli se on tapa jollain tavalla varmistaa se niiden sähköisten palvelujen niin kuin pysyvyys, että ne saataisiin osaksi näitä niin kuin tämän maakuntavalmistelun niin kuin asioita. Ja samoin on niin kuin kaksi isoa hanketta, Apotti-hanke ja UNA-hanke, jossa ollaan näitä sosiaali- ja terveydenhuollon asiakas- ja potilastietojärjestelmiä nyt uudistamassa aika isolla kädellä, ja niihin liittyy myös aika paljon tämmöisiä erilaisia niin kuin kansalaispalvelujen ulottuvuuksia, ja niihin toivottaisiin, että jotenkin päästäisiin niin kuin mukaan. Eli peruskysymyksiä. Mitä olemassa olemaa siellä alueella voitaisiin hyödyntää? Ei kannata keksiä pyörää uudestaan. Mitä jo semmoisia, jotka ovat menossa eteenpäin? Voitaisiko päästä johonkin mukaan ja miten niitä voitaisiin hyödyntää? Sitten ehkä miettiä, että mitä ne uudet asiat on, mitä vielä tarvittaisiin. Mä väitän, että aika paljon on olemassa. Ja on kummallista, että meitä 5 miljoonan maassa pystytään ehkä kauhean hyvin aina levittämään niitä käytäntöjä. Mutta sähköiset palveluthan on siitä kivoja, että kun ne on kerran rakennettu, niin niiden kopiointi on aika helppoa. Niin kuin uutta sairaalaa tai kirjastoa ei voi niin kuin kopioida napin painalluksella, mutta näitä voi. Ja sitten se iso kysymys, että miten varmistetaan tämä sähköisen palvelun ylläpito ja hyödyntäminen niin kuin hankkeen jälkeen. Ja mä hyppään nämä nyt tuosta yli. Valtionavustuspäätöksissä on tämmöisiä kirjauksia, että hankkeessa pitäisi tuottaa tämmöisiä niin kuin kuvauksia siitä toimintamallista ja mitä ne digitaaliset ratkaisut on. Puhutaan hienosti kokonaisarkkitehtuurista, mutta siihen ei kannata takertua siihen vaikeaseen käsitteeseen. Ja tämähän on nyt velvoite, että pitäisi niin kuin kaikkien hankkeiden tämmöinen jonkunlainen kuvaus aika tiiviskin riittää, mutta se, että sen me niin kuin nähdään, että se on niin kuin funtsittu se juttu, että ikään kuin noihin esimerkiksi sanotaan, että aika pitkällä, jos vastaatte niin kuin näihin kysymyksiin silleen, niin kuin
suhteellisen niin kuin selkeästi. Ja vähän kuvaatte sitä, että miten niihin teidän toimintamalleihin joku uusi sähköinen palvelu tulee, jos olette semmoista tekemässä. Ja sitten tuossa äsken mainittiin näitä Unaa ja Apottia, että jos siellä teidän alueella melkein voi sanoa, että joka paikassa on jotkut henkilöt, jotka on mukana niin kuin näissä hankkeissa, niin menkää jututtamaan semmoista ihmistä ja kysykää, että onko tämän tyyppisiä asioita esimerkiksi näiden isojen hankkeiden listoilla. Tällä pystyttäisiin taklaamaan sitä, ettei tehtäisi kovin paljon niin kuin päällekkäistä työtä. Ja nämä voi jäädä jakoon, että tässä on nyt koetettu kuvata sitä, että mitä niissä olisi. Eli näistä ei kannata tehdä, joku on sitä kysynyt, että tämä kuulostaa niin kauhean vaikealle ja hienolle ja muuta, mutta ei tehdä liian vaikeaa. Että jos muutamalla A4:llä pystyy niin kuin nämä kuvaamaan, näkee, että ne on niin kuin mietitty, niin se riittää niin kuin meille, mutta me halutaan kuitenkin niin kuin näiden jaettujen rahojen tueksi jonkunlainen kokonaisnäkemys siitä, että voidaan niin kuin luottaa, että tehtävät asiat pysyy sitten pitkällä aikavälillä tai vastaa johonkin järkevään kokonaisuuteen. Ja sitten lopuksi vielä, että me ollaan nyt sitten mietitty, että miten voitaisiin tukea tätä kuitenkin tosi isoa hanketta niin kuin Lapeta sähköisissä palveluissa. Ja nyt on alustavasti pohdittu, että kun 21. ja 22. päivä 9. on tulossa syksyn Lape-seminaari, niin sinne toiselle päivälle saataisiin tämmöinen työpajapäivä näihin sähköisiin palveluihin liittyen. Meillä on vähän niin kuin pienemmissä kärkihankkeissa on pystytty pitämään semmoisia niin kuin tiiviimpiäkin työpajoja. Teitä on niin älyttömän paljon, että me ei varmaan pystytä ihan semmoista niin kuin pitää, että muutamalla ihmisellä tavattaisiin, kun teitä ei ihan muutamaa ole, vaan aika monta. Ja sitten mulle voi lähettää viestejä. Mä oon saanut nyt niin kuin muutamia kysymyksiä ja oon yrittänyt niihin vastata. Joskus ei ihan samana päivänä tule vastaus, mutta kyllä ne yleensä on luettu ja laitettu sitä ainakin odottamaan toimenpiteitä, mutta toivottavasti nyt ei ole montaa viestiä jonossa. Mutta saa niin kuin laittaa kysymyksiä ja pyritään vastaamaan. Kiitos, tämä mun osuuteni. Kiitoksia, Mikko. Mä ajattelin, että jos on muutamia kysymyksiä, me ehdittäisiin nyt kyllä, jos sulla on Joo. sen verran odottelet, niin onko nyt Mikolle sellaisia liittyen näihin sähköisiin palveluihin, tai mitä Mikko puhui tästä, että minkä näköistä koontia pitäisi ja olisi hyvä tehdä siellä maakuntatasolla. Joo, ole hyvä. Minkälainen aikataulu tässä tämmöisen koonin tekemisessä on maakunnilla? Ei ole lyöty nyt ihan niin kuin kiinni sitä, mutta että kyllä varmaan alkusyksystä pitäisi varmaan niitä kuitenkin niin kuin kaikilta saada. Yhtään en ole saanut, mutta emme ole kyllä hirveästi näiden perään vielä kyseltykään. Osassa oli semmoisia hankesuunnitelmia kyllä, että se vähän vaihtelee se taso, jossa oli aika hyvin nuo asiat käyty läpi, mutta että pääsääntöisesti niin kyllä noille olisi varmasti tarvetta. Eli tavallaan, jos ne saat syksyn aikana jossain tuossa, onko se sitten lokakuulle, niin semmoinen sopiva. Meidän varmaan on syytä pitää tuo seminaari ja siinä sitten käydä sitä juttua kanssa läpi, ja se antaa ehkä vähän eväitä siihen. Että toi menee nyt valitettavan myöhälle tuonne niin kuin syyskuulle, mutta teillä on varmaan siellä ihan kädet täys töitä tietysti muutakin. Mutta että toki tietysti tällä alueella aiotaan edetä, ja aiotte niin kuin edetä, ja teillä on jotain suunnitelmia, niin ottakaa aikaisemmin yhteyttä, että älkää sitten jääkö odottamaan. Hyvä. Eli Mikko, sulle voi laittaa postia, ja että sä saat vastauksia, saavat kysymyksiin sitten, ja sitten viimeistään siellä 22.9. seminaarissa tai Lapepäivillä sitten otetaan erillinen työpaja varmaan tähän kokonaisuuteen, ja päästään sillä lailla eteenpäin. Joo. Hyvä. Kiitoksia, Mikko. Sitten mä siirryttäisiin tuonne vanhemmuuteen.